vitumuskuri kiinni. Mitä ei saatu 900 sitä irti millä? Ihan pikkusen justiis. Ei mä näkään rosti iskeni heti. Varmaan yrität tehottaa, niin tyhjää vaan kuuluu. Sä vaan musta sitä kukkaista moottoria vielä pitänyt hitlaa. Mä sitä tarvii jo paljon niitä. Pommi itellä kiinni vai? Poppers. Ei tuntuu, että vaikka on popniitti oli tuo perä, niin vissi se on pikkusen isommalla popniitillä tämä sitten. Ei lähtenyt pois. Niin jos laittaa se 4 milin terve. Vähän on liikasta, mutta... Tää on hyvä, että mä oon niin vitun laiska tämä vitun laiska. Sitten parantako toinen hakkaa samalla? Noni, poraa! Olen laiska. Pora pois. Ei vittu, toi kyllä sitten. Au. Sa. Siitä. Hyvä sen hitsa. Minä? Äläpä kuule nyt yhtään kamppaa. Moi. Käy, mitä sinne mieleen?
jälkeen sä kuitenkin tullut mun silmät auki väkiin. Ihan oikeastaan.